Moikka, mä oon Tiina. Mulla on ikää 22 vuotta ja 1 viikko. Mä oon Lahdesta kotoisin, mutta mä asun nykyään Helsingissä ja opiskelen kulttuurituotantoa. Eli nyt muutaman vuoden päästä musta pitäisi valmistua tapahtuma- ja mediatuotannon ammattilainen. Ja mut pitäisi valita vuoden 2013 festari style hostiksi, koska mulla on tähän työhön soveltuvaa koulutusta ja työkokemusta. Mä oon aito ja sosiaalinen persona ja mä tulisin pärjäämään tässä tehtävässä hyvin korkealla työmoraalilla, kaupallisella ajattelulla ja olemalla vaan oma itteni. Ja työkokemuksesta mä voisin kertoa sen verran, että mulla on kokemusta sekä miesten että naisten vaatteiden myynnistä ja lisäksi Vilassa mä oon tehnyt myös vähän visualistin hommia. Ja 2 vuotta oon tehnyt ja teen edelleen aktiivisesti promoottorin töitä, yleensä tapahtuman vastaavana, ja näistä lukuisista promokiertueista voisinkin mainita vaikka ton viime kesäisen Coca-Cola Lightin Jean Paul Gaultier-kiertueen, jossa promohommiin yhdistyi myös muoti. Ja lisäksi promotöiden kautta mä oon kerran myös päässyt kokeilemaan, että mitä festari style hostin homma voisi mahdollisesti ehkä olla, kun Flow-festareilla saatiin tehtäväksi etsiä tyylikkäitä festaripukeutuja ja kuota heitä lehteen. Ja se oli kyllä niin hauskaa hommaa, että miksipä sitä ei sitten vaikka tekisi koko kesää. Ja nyt koulutuksen myötä meillä on myös kavereiden kanssa useita omia tapahtumaideoita kehitteillä, joista yhteen liittyy muotikin erittäin ratkaisevasti. Ja nyt kevään aikana me suoritamme myös koulutukseen liittyvää työharjoittelua TV-tuotannon parissa. Mä haluaisin tämän työn, koska paitsi että tämä työnkuva kuulostaa tosi mielenkiintoiselta ja erilaiselta, niin tämä olisi mulle myös vähän niin kuin oman alan töitä. Mulle festarit on tosi tuttuja koulun, töiden ja vapaa-ajankin kautta ja ympäri Suomen reissaaminen töiden takia sopii mulle. Mä olisin oikea valinta festari style hostiksi, koska mä oon spontaani ja luonteva, osaan myydä, mulla on motivaatiota tätä työtä kohtaa ja mä oon huumorintajuinen ja reipas tyttö. Mä otan kesää ainakin jo ihan hirveän paljon ja aion ottaa siitä kaiken irti ja pitää hauskaa. Toivottavasti äänestätte mua ja autatte mua tekemään vuoden 2013 kesästä unohtumattoman.